Silloin aikoinaan, kun olin yrityksessä konsultoivana edustajana, meillä myytiin kivennäisiä asiakkaille lähinnä nyt sähkikaupalla ja harvalle tonnikaupalla. Massarehujakin silloin oli saatavilla vain muutama eri rehu. Niistä yritettiin sitten löytää asiakkaille ja eri säilörehuille soveltuva tuote. Joo, sitten aina oli valikoimaa liian vähän. Maidon ja naudanlihan tuotannon rakennemuutos voimistui ja tuotannon tehokkuuden ja kannattavuuden avuksi piti löytää uusia keinoja. Hankkijalla haluttiin olla kehityksen eturintamassa mukana. Ajatus asioiden tekemisestä uudella tavalla alkoi kypsyä. Haluttiin löytää jotain ihan uutta ja tuoda tänne suomalaisille kotieläintiloille uusia ratkaisuja. Sitten 8.3.2012 lanseerattiin tilakohtaiset sopivatuotteet asiakkaille ja tilakohtaisten tuotteiden suunnitteluun kouluttautui joukkoruokinta-asiantuntijoita. Osaamista haettiin niin Tanskasta kuin muistakin maista. No meidän rehutehtaalla tehtiin tosi paljon määrätietoista työtä, jotta pystyttiin sitten tämmöisiä hyvin joustavia ja tarkkoja rehuja tekemään. No siitä se sitten lopulta syttyi tämä sopiva tähti. No tänä päivänähän meillä on tarjolla asiakkaille täysin tilakohtaisesti suunniteltu resurssiviisas rehuratkaisu. Ja sen suosio näkyy kaikkialla. Esimerkiksi Pohjois-Pohjanmaalla ja eteläisen Lapin alueella 40% myydyistä rehuista on sopivia. Meillähän on edelleen kunnia-asia päivittää nämä sopivat ajantasasti säilörehuanalyysien pohjalta tarkasti nykyhetkeen sopivaksi. Tämähän oli se lähtöidea silloinkin, kun sopivia alettiin kehittämään. Sopiva vaatii tekijöiltään todella paljon. Pitää ymmärtää tilojen tarpeet, olla ruokinnallista syväosaamista ja hallita myös rehuvalmistukseen liittyviä teknisiä asioita. Näinpä. Se, että on sopiva tuotteiden suunnittelija, siinä on kyllä takana todella paljon osaamista. Se on todella meriitti, voisi jopa sanoa. Sopivahan voi tilalle olla yksinkertainen ja kokonaisvaltainen ruokintaratkaisu. Rehut on tehokkaita ja ne suunnitellaan aina yhteistyössä sen tilan väen kanssa. Meidän ei tarvitse toimittaa sopivien mukana tilalle mitään ylimääräistä tai liikaa. Että me toimitetaan täsmällisesti vain se, mitä se tila oikeasti siellä omassa ruokinnassaan tarvitsee. Näinhän me tuetaan sopivilla myös nautakarjan ympäristövaikutusten vähentämistä. Ja on todennettavissa, että sopivat on käytössä edullisia ja tehokkaita. Asiakasedun osoittaminen onkin yksi meidän tärkeimmistä tavoitteista. Sopivien suunnitteleminen antaa meidän ruokinta-asiantuntijoille mahdollisuuden oikeastaan olla osana tätä koko tuotekehityksen ketjua. Ja he toimivatkin tosi tärkeänä lenkkinä näiden innovaatioiden jalkauttamisessa ja hyötyjen todentamisessa. Tällöin suunnittelijat pystyvät itse hyödyntämään asiakastiloillaan tuotekehityksemme erilaisia innovaatioita ja muita raaka-aineita, joilla he saavat tuotettua asiakkaille mahdollisimman paljon lisäarvoa. Sopivahan ei koskaan ole kopio, vaan perustuu aina tilan omaan säilörehuanalyysiin. No mitä sopivat vaatii, niin ne oikeastaan vaatii sitä, että analysoidaan säilörehua aktiivisesti. Mutta palkinto tästä pienestä työstä on kyllä moninkertainen. Tämä on uniikki ja ainutlaatuinen tuote. 10 vuoden aikana sopivien tekijäkaarti on tosiaan muuttunut, mutta hankkija pystyy koko ajan kouluttamaan uusia osaajia kehittyviin haasteisiin. Sopivien tekeminen ja tulosten seuraaminen on todella opettavaista. Jos mennään 10 vuotta eteenpäin, jokaisen suunnittelijan asema oman alansa huippuasiantuntijana on entisestään vahvistunut. Jatkossahan me voidaan ylpeinä olla mukana myös näissä ilmastotalkoissa. Rehulta tulevaisuudessa vaaditut ilmastotoimenpiteet on nopeasti muokattavissa sopiviin, ilman että täytyy luopua tilan tuotostavoitteiden ja eläinterveyden kannalta tärkeistä ominaisuuksista. Joo, sopiva tuotteet tulee olemaan myös tulevaisuudessa viljelijöiden valinta. Tämä sopiva prosessi ei ole vieläkään valmis kokonaisuus, vaan kehittyy koko ajan. Uusia haasteita tulee ja niihin pitää tällä porukalla keksiä uudet ratkaisut. Tulevaisuudessahan tilakoot on entistä suurempia ja eläinten tarkempi ryhmittely on myöskin mahdollista. Ja sopivilla pystytään tekemään esimerkiksi jokaiselle ryhmälle oma täsmällinen rehu. Tällä tavalla myös tulevaisuudessa sopivat on kustannustehokas vaihtoehto. Sopiva rehujen ja kivennäisten käyttö tulee vähentämään työaikaa, kun yhdestä pussista tai siilosta annostelu riittää. Tulevaisuuden sopivat pohjautuu navetassa saatavaan dataan. Eli tulevaisuudessa keinoäly ohjaa sopivien koostumusta. Se analysoi navetasta saatavaa informaatiota ilmasta, sonnasta ja pötsikäymisestä. Sopivat sitten muokkautuu sen datan mukaan tulevaisuudessa jatkuvasti. Sopiva on myös tulevaisuudessa edelläkävijöiden valinta.